Kas hei! Tsaukkista! Hei! Nelin pelin loremestarit täällä studiossa tänään puhumassa erinäköisistä videopeleistä. Tai itse asiassa samannäköisistä videopeleistä erinäisissä muodoissa. Kyllä. Tämä on muuten mun ensimmäinen video tänä vuonna. Kato. Ja meidän toinen kollektiivisesti. Tervetuloa. Kyllä. Jasonkin löysi tiensä takaisin kotiin. Koska tänään me tässä hieman jauhetaan aika vapaamuotoiseen podcast-tyyliin, ainakin Skifi-videopelimaailmoista. Katsotaan vähän, mitä muuta meidän sylki suuhun tuo, ja puhutaan vähän videopeleistä, tuoreista ja vanhemmista, ja pistetään tähän taustalle esimerkiksi Anthem ja Destiny. Ulala. Destiny 1 ja Anthem 1. Eli meillä on kaksi tämmöistä verrokkipeliä, jotka esimerkiksi tässä kohtaa videolla näette, niin mistä nämä molemmat pelit alkavat, eli niin sanotusta tornista. Mä ajattelin pelaa, mä ohjaan tosiaan Anthemia täällä ja Jason ohjaalta Destinyä, niin katsotaan vähän minkälaisia... Siinä ei kauan kestänyt. Jason kuoli. Tosiaan ei mitään varsinaisesti mulkaisua tehdä Anthemista, mutta tässä vähän niin kuin tulee sekin käytyä läpi. Säädämme täältä audiota. Tää tuli oikein niinku äkäsees. Kyllä. Tosiaan niinku taas ison paljon Destiny aika paljon tunnetusti. Jani meillä toinen Destiny-fanaatikko, joskus pelannut Destinyä. Tää Anthem on sit tämmönen niinku hyvin samantyyppinen tämmönen Games as a Service seikkailupeli. Niin, mun on tullut ymmärrettävässä. Sitten Anthemin julkaisun jälkeen. Primääri ero tosiaan, niin kuin kuvasta näkyy, niin toisessa pelissä on FPS tuolla hubimaailmassa ja toisessa third person, ja sitten taas kun mennään peliin, niin roolit vaihtuvat, eli siis kehitys kehittyy. Ja vittu ne pölöttää sieltä. Kaljulla on paljon asiaa. On. Sielläkin tosiaan niin Destinissä on hyvin silloin tyyppinen, että sä menet sinne torniin tai mikä tämmöiseen social spaceen ja otat sieltä sitten tehtäviä vastaan. Nämä on niin kuin melkein kopipasti toisistaan, että näissä on niin kuin tuossa bad juju. Pientä lore-dumppia tulee, vähän dialogin pätkää, rypatellaan tyypeille, isketään tarinaa ja sitten vähinnä katsotaan se hahmo kuntoon niin sanotusti täällä tauolla. Tässä Anthemissa on vähän outo, kun otan BioWaren tosiaan tekemä Mass Effect of Mass Effect Fame. Ja tässä on jotenkin meikäläisesti vähän tämä maailma on jotenkin ankea, mä sanoisin melkein. Tuossa oli tietysti ihan potti se, että mä oon pelannut, siis mä en pelannut Anthemia tuosta niinku koko retail-versiota ollenkaan. Aina mä pelasin sitä open betaa siinä. Toi vaikutti ihan niinku mielenkiintoiselta, niinku, siis tää tietysti toi torni ja sit niinku toi homma tuolla. Mä aika pitkälti skippasin siinä suurimman osan just siitä loresta ja tarinasta ja tulee näin. For niinku siis beta reasons ja silleen, tämä kyllä tulee sit siinä koko versiossa varmaan katsottua, jos nyt tätä vauhtia sinne ikinä pääsee. Niin. Tosiaan pelta tässä niinku ehkä pari viikkoa julkaisen jälkeen, että isommat patchit on tullut tähän nyt. Että mä en nyt rupea jokaiseen tekniseen asiaan tässä nyt nivottamaan. Onko sun level 1 ase vielä inventorissa? Ei oo kyllä sitä. For endgame. Niin, for endgame level 1 ase. Mutta tässä niinku dialogivaihtoja tulee tässä, että saa valita vähän massiivinen tyyli, että mihin suuntaan tätä dialogia ajaa, mutta ei vaikuta oikeastaan mihinkään. Ja semmoista vähän säälin, mitä tässä on, niin nämä kaikki tämmöisiä NS-perusihmisiä. Kuitenkin Destinissä kehitti näkee, että siinä niin, niitä, noi hahmoilla on niin kuin aika paljon persoonallisuutta ja on erilaisia rotuja ja jonkunlainen viitekehys, että miksi se on siellä ja mistä vaikka ne on tullut. Vaikka siihen ei hirveästi porauduta, mutta kuitenkin se on olemassa. Kyllä. On nyt ainakin lupaus semmoista suuremmasta maailmasta, joka ei välttämättä nyt sitten ihan pelaajalle heti aukea, mutta on kuitenkin siellä olemassa. Niin. Ja sitten kun tässä pelat Mass Effectia ja muuta, niin Mass Effectissa on jotenkin se tosi hienosti tehty se maailma ja ne kaikki suunniteltut alukset ja rodut ja... No Mass Effectissa ehkä aseista niin hirveästi ollut mitään sen kummempaa. Tämä dialogi jo riittää. Mutta tässä on sama idea, että sä tuut tänään joka tehtävän välissä periaatteessa tuut tänne torniin ja otat tehtäviä vastaan. Tässä on se niin musta vähän kankeita systeemiä, on just tämä... Jos siellä on tehtäviä ja aseiden antajia, sä näet sieltä ne kaikki torrakot ja muut, mitä ne on tarjolla. Ja sä vaikka kolme jonkun kohdassa siitä, niin sä näet sen niinku, speksit ja modelit ja kaikki. Niin tässä Anthemissa ei ole mitään oikein semmoista. Koska tää Anthemin kattoo, niin tässä kartan saa. Sitten on mikromaksukauppa heti tässä sulle kuule. Kätevää, sitten on peruskaverilista ja settiksit.
Ja sitten tota, tämä Lore Dump-valikko on niin jotenkin tämmöinen vapaasakin valikko siinä optionsista, niin eikö niin kuitenkin hyvin sillä samankaltaiset, että täällä on niinku inventaario ja challenget, mutta tässä Destinissä on, niinku, siis Destinissä on inventaario, sä et sun kaikki kamat sieltä heti, voi katsoa sun tota, kypärät ja aseet ja tosiaan questit. Älkää naura, kun mun vanilla Destiny hahmolla siellä. Kyllä, me joutuu valitettavasti pelaa mun molemmilla akkoilla samaan aikaan, nyt on Mikan vähän vanha hahmo käytössä, mutta sä ajaa asiasta tässä taruksessa ihan hyvin. Kyllä. Niin, on Destinissä tosi hyvä puolta, että niinku fiilistelee äkkiä noita juttuja, vaikkakin just näitä tota, otapa vaikka se Bad Juju auki sieltä kolmiosta, niin kaikki nämä niin eksotiset aseet, niin niinku, okei, okay, siisti tota tää designi ja missä on jotain pientä lorea niissä aseissa, vaikkakin tosiaan Destinin ongelma oli se, että ne piilotti kanssa sen enemmistön niistä loreista sinne jonnekin Grimoire-kortteihin. Se oli mun mielestä niinku tosi iso just ongelma Destinissä, koettaa päästä siihen niinku loreen sisään, kun sit silloin niin mun pitää kaivaa niinku periaatteessa puhelin tässä tai iPadin kädessä, niin siis käy läpi jotain näitä tota, loreja, jos mä haluan enemmän tietoa tästä näin. Joo. Se vei vähän kanssa sitä niinku syventymistä siihen. Huomattavasti joo, mutta yksi vaihtama älykköstä niin tuonne progressiin, aika sen questin, niin niin tässä kyllä jossain kohtaa päivitty tämä questlogi tämmöisessä niinku hyväksi, sä näet kaikki mitä sulla on menossa siellä, sulla on trackkää näitä questeja, näet vähän mihin on menossa, mitä pitää tehdä. Sitten täällä Antemissa on tämmöinen tekstivalikko ja sitten täällä on nämä tämmöiset perus checklistit. Tosi virkamiesmäinen tommonen niinku completed quests. Ja sitten tämmöinen challenge valikko, se tagi oli tavallaan yksi questi piilossa täällä freeplayn alla jossain, niin täytyy tehdä nämä trials, niin täältä tämän, täältä sitten näet sen. Mutta tulihan noinkin Destiny vasta myöhemmin. Niin, kuin, että niin siis toi näyttää siltä, toi Anthem taas, että tota, sisältö incoming tyyppisesti ja kaikki hienosäätä, mikä on taas tietysti ongelmallista nykyään, koska sit pelit tehdään niin perusrangaltaan tota, niin valmiiksi kuin mahdollista, mutta ei ne koskaan valmiita ja sit kaikki tommonen niin toiminnallisuus. Ja tota, niin kuin Bessinkin osin kiillotus sun muunista saa sit odottaa vaikka verrattain tosi pitkään. Se on vaan niinku siis kaikki on aina myöhässä. Kyllä. Mut ne ei siltikään niinku siis puoliskaan valmiita niinku siis jossain tapauksessa. Joo. Se on niin härskiä oikeastaan jossain tapauksessa. Ja sun mielestä tässä on kuitenkin videopelin tämä ikuinen ongelma, että tätäkin peliä tehtiin 6 vuotta. Sitten tässä niin kun siinä aikana, 6 vuotena ei ole opittu hirveästi mitään Destinistä tai Divisionista tai Warframeista tai no on tietty elementti vähän jokaisesta, mutta sitten kaikki niinku tää muu niinku tää miksi tää on tämmönen ja sitten on niinku täällä on nämä tämän pelin aseet ja sitten näissä on niinku vaan tämmönen teksti ja nämä kaikki ihan saman näköisiä nämä aseet sille tää niinku vähän semmoinen, että haluatko tän minigunin vai tän minigunin. Okei. Okay. Näissä on niinku vähän värieroa, mut pari palikkaa vaihtaa paikkaa. Niin sillä se on kyllä ollut semmoisen Mass Effectin ongelma, että aseet, että siinä ei ole hirveän niin tämmöisiä mielikuvituksellisia torrekoita koskaan ollut. Ei, mutta sekin oli vähän enemmän, että pitää olla semmoista militaarista meninkiä siis silleen, että niinku, ei se edes ole välttämättä niin paljon sitä space-pyssykkää sitten tarjolla. Joo, että on semmoista tietysti hyvä puoli, että niinku, aseissa on mielikuvituksellisia juttuja ja just semmoisia, että se on niin aina fuusiokivääriä ja laserille. Niin, nekin lähti silloin keuliin silloin siinä julkaisussa silloin, niin kuin, että ne on uniikkia aseita ja kuuttua. Istuskelette siellä sitten kuule tornissa ja kertomassa, mistä mä löysin tämän mun Kampfkolossin kyllä. Jonkun tota, Turjanin perseestä tuolta, no tuli väärä skitimaailma, mutta ymmärrät pointin, siis ne lähti sitä edellä ajamaan sitä niin kuin melkein. Kyllä. Ja tässäkin oli kovasti tuossa Anthemissa into, että sä niinku keräät sitä luuttia ja oot sitten ihan liekeissä siellä. On tossakin niinku siis fashionia löytyy Anthemissa, että pystyt on sen verran, mitä mä sen Open Betassakin jäin läpi, niin pystyy laittamaan kato vähän dekaalia ja vinyyliä tohon sun Titaniin. Sä voit niinku ostaa. Onks noi Titaneet? Nämä on javelineita. Niin, se on tosiaan täältä niinku yhden, tässä pelissä niinku 3 armoria per hahmoluokka tai nämä javelin. Tässä ei niinku ihan hirveästi ole vaihtoehtoja designille. Sitten voit pistää näitä tarroja tähän ja muita tota, pieniä tota, visuaalisia juttuja. Niin sekin jää tosi niinku pieni muoto sitten, että mitä tällä sitten voi tuunaa tätä sun designia. Tää tosiaan on tää niinku 4 eri hahmoluokkaa tässä. Sä valta yleensä aina, sulla on yksi hahmo tässä, kun tosiaan Destinissä on 3. Sä saat, sulla on yksi hahmo ja sitten tota, sulla on tämmönen niinku tota... Sitten sulla on niinku 4 eri armoria, millä on eri skillit ja vähän niinku eri liikkumistyyli. Aika perus niinku tankki DPS
supporttilinjalla vaikutti olevan siinä. Kyllä. Hyvin, hyvin tuttu meininki. Mikä on sinänsä jees. Kyllä se ainakin niin vaihtoista mun pelaamista, kun aloitti sillä default-javeliin on siinä petassa. Jotain leveleitä nakuttelin menemään ja sitten mä vaihdoin siihen tankki-javeliin just. Niin kyllä siinä joutuu pelityyliin vaihtamaan niin kuin sinänsä. Että niin kuin. Joo. Mutta tässä kun mä kävin tuolla inventaarissa, on tämmöinen valikko tuolla. Sun pitää mennä tänne käynnistään tää tehtävä, mikä Jasu tuossa äsken teki, että menin avaruuden kautta tonne, niin tässä mennään sitten tänne pukuun. Ja sitten siellä puvussa on seuraava valikko, joka on vähän niin kuin se toi kiertorata tässä, että sä menet sitten tänne valkkaan näitä tehtäviä. Ja tämäkin on tämmöinen vähän niin kuin kuiva valikko, että tietysti kiva, että se planeettavalikko ja kieli tosi hyvin, hyvin suunniteltu ja designattu. Tässä on nyt tämmönen, mitä mä valkkasin äsken, game mode, eiku free play ja sitten niinku, okei, tossa on niinku toi free play ja difficulty on tätä kautta diapositoitu suoraan, että on niinku sitten vaikeuksista saa valita, mutta nekin menee enemmän ilmeisesti tässä kohtaa sitten melkoiseksi grindaamishelvetiksi. Otetaan tehtävää päälle. Ja sama kuin Destiny, niin tarvitsin tavallaan niinku matchmakeaa sitten sut tonne muitten paikallisten pelaajien kanssa siihen samaan instanssiin ja sitten siellä, eli nyt mennään free playhin, niin se on vähän tämä patrolli Destinissä, niin siellä saa palloilla etsimässä tämmöisiä niinku... Kerätä heliumia! Kyllä, kerät heliumia, teet publikeventtejä ja singelitankeleja ja keräät just arkkuja löydät maasta. Tässä itse ihan kovipasta löytyy Destinissä, että siellä on resursseja, tämmöisiä kasveja maassa, jotka pitää kerätä, niin saa craftausmatskua. Sitten on arkkuja kirjaimellisesti, niin saa vähän jotain kakkaluuttia ja sitten tämmöisiä vartin välein tulevia publikeventtejä. Tässä taisi olla jotain, mihin se oli, joku... Cataclysmic Event, niin on teillä tehtäviä, pieniä tehtäviä, missä saat kans selutti, ja osa questista vaatii, että suoritaan 4 tehtävää. Kuulostaa aika Destiny-maiselta. Se on kieltämättä. Aivan sama kuin Destinissä. Destinissä kuitenkin tosi, mä tykkään siitä, että sä, nyt kun sä menet tuonne public eventtiin, ja sä lähdet joku sniperi tässä maasta, niin sä voit nyt mennä valikkoon ja pistää sen päälle ja kokeilla, miltä se tuntuu. Se on totta. Antti, me ei anna sun tehdä niin. Ei. Se on jotenkin vähän... Ai niin, kun siinä on se hubipaska, joo. Tässä mä lataan edelleen sinne ja sitten kun mä tuossa tein sen loadoutin tuolla niin. Torissa. Siinä on kaikki ne sun aseet, mitä sä voit ottaa siihen. You're dedicated siihen. To that loadout. Elikkä se on vähän niin kuin... Mikä se vähän sotii just sitä niin kuin tuommoista loot-keräyssysteemiä vastaan silleen. Kyllä. Ja se on okei, okay, se on tietenkin tietoinen valinta, se on sellainen Warframe-tyyli, että se on loadoutti. Niin. Sillä pärjätään. Niin. Ja sitten kun se tiimi kokoonpano pitäisi niin kuin miettiä etukäteen. I get it. Mut sit kun se on tämmönen niin kuin... niin sanottu looter shooter, niin sit se on vähän se, että olisi kiva, että sitä voisi sitten, tää on varsinkin tällä free place. Tää on ainakin vähän vihjaa sitä niin kuin loot shooteria silleen. Kyllä. Niin just, että... niin. Joo, tässä nimenomaan kanssa tippuu tommosia samanlaisia engrameja maahan, tuonne sininen vihreä tingelitankin maahan, hei mä löysin jonkun lootin, ja sit sen sä vasta näet, kun se on tehtävä loppu, että minkälainen se sitten olikaan. Hei, sä pääsit peliin! Hei, kato metsä on täällä, nice. Ihan linjoilla. It's ya boy! Kyllä. Tämä on nyt Anthemin paras puoli on visut ja sitten tämä liikkuminen, joka on kopivasti Mass Effect Andromedasta. Eli sulla on double jumpi ja dashi. Ja sitten täällä rally dashi on tämä shield, joka sopii pientään skilli. Ja kun typpää ja lähdetään sitä niin paljon lentoon, niin lähtee kivasti kuin Iron Man tyyliin lentämään tämä sun mekha-puku. Sota oli huomattavasti helpompi ohjata tuota tankkiä, kun se on vähän hitaampi kuin noin muut. Ainakin meikäläisen mielestä musta tuntuu, että mä vetelin tosi paljon seinää ja kallioita pitkin sitä. Ihan perus javelilla. Joo. Se on tosi kiva, koska se liikkuminen tuo tähän sinne, että sä opit tavallaan, tai löydät sun suosikki armoriksi ja tulee kiva sillä tietyllä. Mä tykkäsin pitää Interceptorilla, joka on se tosi nopea ninja-versio. Niin sillä on tosi kiva niin liikkuu nopeasti, sillä on 3 dashia ilmassa. Ja sitten on se Storm, joka pystyy vähän niin leijuu enemmän sinne velopaikalla. Täällä on siis tämmönen tehtävä. Aika oli sillä jotain ongelmia täällä. Niin... Veikkaa se, että tuommoinen Volkswagenin kokoinen javelini tippuu tuohon noiden helikopterin aluksen päälle, niin ei voi tulla ehkä jonkinlainen reikä. Se on aika hauskaa itse asiassa. Fysiikka henkinen niin siis. Mä oon tossa niinku ihan komiat noin efektit, mut loppujen lopuks nyt vaikka... Tuolla on itseasiassa ainakin siis niinku PC-ryhmä pelasin, toi on ihan helvetin hyvän näköinen, kun varsinkin efektiä tulee ja shaderia tulee ja oikein niinku tappi tehdään sä Timo. Tosi täytyy kyllä sanoa, että nurkasta, niin. Nyt kun katsoo taas siis vaikka tietysti toki ruudun päivitys Solid 30 FPS tässä Leikka 4-versiossa, niin tää mun mielestä edelleenkin, siis ainakin tästä lähietäisyydeltä kimpun katsoo, niin mun mielestä myös alkuperäinen Destiny, niin looks quite nice. Ei tässä niinku siis mun mielestä visuaalisesti ole mitään valittamista. No ei. Tää on vaikea katsoa sillä niinku sekä että ja toki vähän eri pelit ainakin nimeltään ja kuvakulmalta ja näin poispäin, mutta tää on ehkä vähän paha publikamentti vetää yksin tää.
Kuka käski lähtee? Because we're fucking heroes, we don't turn away from a fight. Joo, tota, no, nyt ollaan tässä kuin yö päällä tälläkin, että vähän eri hetki menossa, mutta ei ole suutu leikistä. Hienoja tommosia niinku precision platformer bossi waveja tossa noin. Joo. Ylös alas, ylös alas, ylös alas. Mikä tuo on joku maitokivi? Se on tommonen maitokivi. Milk of the stone. Kyllä. My favorite. Tähän mä olin sanomassa. Anyways. Ajatus katkesi tässä jännittävässä tiimelyksyssä. Mutta jotain tosi tuot sanottu, niin tää on niinku se public eventtien metsä. Mikä tää toista tämmönen free patrol mode. Ja täällä näet sitten, missä sun tota, nää toiset tyypit painelee ja mitä oli jotain tosi niinku tota, maamerkkejä ja questejä ja muuta. Niin osaa nyt pääsee suoraan tätä menemään täältä näin. Mutta sitten se on aina, että okei, se oli siinä. Sitten se vaan hold to end free play. Jo vasta nyt sä saat expo, mitä sä äsken teit tossa. Tää ei hirveesti äsken tossa tehnyt mitään, mutta... Nyt sä et ansaitse yhtään mitään aivan tuolla suorituksella kyllä. Mutta ilmeisesti menee tommoseen stronghold, joka tässä on semmonen tota... dungeoni, niin sen, se pitää suorittaa loppuun asti, että saat yhtään expoa. Tapoisteta mitään, sä et saa mistään mitään, ennen kuin se kilahtaa se mission complete siihen ruutuun. Niin sit se vasta hyväksyy, että mitä sä suoritit ja saat expoa, ja mut tulee tää ruutu. Niin se on musta vähän kanssa, että se peli kaatuu vaikka siinä bossissa, niin... Sori. Tough team. Sori siitä. Sen siis... Niin. Sen verran, mitä tuota tuli Anthemia siinä petossa pelautua, niin se oli siis ihan jees kavereiden kanssa, koska niinku se kutkuttaa sitä samaa just, että niinku, tässä on teille tämmönen dungeoni, miettii paikasta A paikkaan B, siinä välissä tulee ihan niinku peruskauraa vastaan, mitä voidaan sitten tota, niittää siinä alas kuin heinää, ja sen jälkeen todennäköisesti tulee ehkä pari semmoista pikkubossihommaa silleen, että nyt on suljettu huone, täältä ette pääse pois ennen kuin kaikki kakkapyllyt on kuollut tai te olette kuollut. Ja sit rinsan repeat siitä eteen. Siis, niinku, siis ihan saman, siis kaikki tätä samaa MMORPG, Loot Shooter, Destiny-linjaa, siis niinku, se tuntuu ihan toimivalta niinku, siis sinänsä. Välttämättä käytännössä, mutta siis niinku, toimii silleen niin peli-wise. Kyllä. Se voisi vastata toihin questin tässä, niin hyppääpäs touchpadia ja... Tota, joku tämmönen... Kerää kakkakukkasia meihin. Kerää kakkakukkasia. Abandon object. Noho! Screw your ether subs and go to orbit. Joo, tästä ykköstä me vertaan, niin tässä on niin Destiny 2 oli paljon siihen quality of life improvements, eli jos tässä pystyt käynnistämään sitä tehtävän suoraan tästä valikosta menemättä tänne kiertoradalle ja muita kivoja pikkujuttuja. Mutta edelleen mä sanoisin, että kyllä Anthemin pitäisi olla oppinut niistäkin kaikista näistä Destinykin virheistä. Jos 6 vuotta hinkattiin. Se on vaan vaikea, vaan kyllä jos se on 6 vuoden tämmönen prokkiskin menossa, niin et sä voi hirveän helposti. Oliko sulla joku tietty mielessä? Dailissio, joo, näyttääkö se Dailissio? Vaikka se jossain vaiheessa hiffaa sitten silleen, niin että hei, täällä on tullut siis paljon parempiakin, tai niin kuin, ne on tehnyt saman asian, mitä me ollaan tekemässä, mutta tehnyt paremmin. Niin siis, ne on vaan niin pitkä, varsinkin pelin kehitys vie niin perkeleesti rahaa ja aikaa tuppaa menemään. Niin se on vähän vaikea oikeasti koittaa sitten yhtäkkiä kääntää sitä ja vaihtaa sitä. Niin vähän mun mielestä ihan sama Red Dead Redemption 2:ssakin on. Se on niin saatanan pitkä isänkin kirkko se koko homma. Joo. Ja siinä välissä tullut sitten niin kuin noita open world -pelejä tullut kyllä sit, mitkä on uudistanut tätä kaavaa. Mutta sitten se on jo liian myöhäistä siinä, niin sun pitäis melkein aloittaa se koko homma alusta. Niin siis ilman, tietenkään mä en ole mikään helvetin pelintekijä, mutta siis kyllä mä nyt jotain niin kuin tämmöisistä projekteista tiedän. Joo, se oli se vertaus siihen, että jos sä haluaisit tehdä Steamille nyt kilpailija, niin että sä tekisit sitä Steamin kilpailijaa ja se olisi näyttää siltä, mikä Steam näytti niin, silloin. Niistä luulisi silloin Epic Game Storessa. Vuonna 1995, joo. Niin. Mutta joo, tossa on niin. Ollaan tästä kyllä puhuttu biljoona kertaa podcastissakin just kyllä, että ihan tästä samassa asiasta. Hold to exit, let's do it. Nice. Mitä sulla kävi siellä? Mä kävin vaihtamassa armoria. Okei, sure. Siistiä. Astuit suoraan mustaan aukkoon siellä. Nyt mä tosin täällä tämmöisessä pienessä toisessa sosiaalitilassa, jossa näet näiden muiden tyyppejä, koska jossain kohtaa huomasi biovarake, että ai niin, tässä ei missään niin näe näitä niin sun kavereiden armoreita. Niin... Me kokeiltiin kanssa silloin siinä, että hetkinen, se on se, missä ne kaikki ihmiset ja kaikki tämmöistä on.
että missä kaikki, missä ne mun friendit sit on. Kyllä. Ei ne ole siellä, ne on kaikki omissa instansseissaan. Kyllä. Niin siis... Ne pois sitä mun tieltä. Tää on nyt siis... Sä edellä favoritteihin, sä haluaisit niinku ätti favorites. Niin, tää on nyt sit niinku enemmän käytännössä toi vähän niinku toi Destiny Tower, paitsi et siellä ei onks siellä mitään niinku siis... Ei, siellä on vaan, siellä on vaan sitä, että se toi armorin valinta ja sit toi quest giverit. Destinyssä istuskellaan jo aavikolla. Niin. Anthemissa ollaan valikko helvetissä. Ai helvetti, kiva. 6 vuotta kehitystä. Kyllä. Joo, tietenkin kun sitten puhuttiin pelimaailmoista ja hahmoista ja roduista, niin tässä niin Destinyssäkin, en nyt muista, Destinyssä aika pitkä ja vaikea ja kehitys taivaalla oli, mutta niin kuin, Bungie siinä niin kuin, halojen jälkeen niin kehitti tosi hyvän maailman kuitenkin, ja siellä on niin kuin, tasa niinku tietyt viholliset rodut ja jokaisella rodulla niinku omalaiset hyökkäykset ja erilaisia yksiköitä ja vahvuudet ja heikkoudet. Kyllä, joo, ja sitten niinku on tota perus ottaa tämmöiset bossit on yleensä joka on skaalattu ja perusvihollisia ja sitten on pari jotain pääjehua. Tässä Anthemissa vähän niinku tässä tota tämmöset rodut niinku tommonen scar tyyppi, ja se on tommonen humanoidi, joka ampuu kiväärillä. Sitten on semmosia jotain templareja, jotka on semmosia ihmisiä, jotka ampuu ja se on paikalla ampuu sua. Ja sitten on jotain rapuja ja pieniä niin kuin luonnoneläimiä. Tässä ei ole mitään semmoisia niin kuin Mass Effectista ja muista tämmöistä legendaarista tuttua, niin se on hyvä fiilis, tämä on jotain rotuja ja mikä on aika, siis tosi synkkää ajatella silleen, että jos otetaan just tota, tietysti se on tää semmoinen niin BioVaren tota, voi- ja leipätyyppinen tapaus sieltä tota, ammosilta ajolta, niin kun lähdettiin Knights of the Old Republicista. Niin. Toki siinä oli se maailma, joka oli Star Wars tekeleistä jo tuttu, mutta sit siitä kun jalostettiin Mass Effectin maailma, niin nehän on siis edelleenkin mun mielestä semmoista niin kuin sanotaan modernin skifin parhaimmista omalta osin ne hahmot siis, ja ne rodut, minkälaisia, mä muistan sitä yhtä rasuutta, nämä, jotka tota, kommunikoi, ja ne määrittää aina ne tunteet puhumalla, koska niillä ei ole samanlaista käsitystä niin kuin ilmaisusta kuin meillä. Siinä oli hemmetin hienoja tommosia pieniä suunnitelmaa. Ei ole ulkoisia eleitä, niin ne vaan niin kuin, siis, periaatteessa mimikoista silleen sitten. Joo. Vaikka ne sitten totuudenmukaisesti oli niin kuin, ehkä niitä tunteellisimpia tyyppejä siellä maailmassa, ne ei vaan näyttää se ei sitä. Niin, se ei mitään semmoista ulkoista niin kuin, siis tapaa, millä näyttää sitä. Niin, mutta sekin oli niin kuin, inhimillisesti tosi hienosti tehty mun mielestä se. Joo, ja siinä jotenkin tästä niin kuin musta puuttuu semmoiset niin kuin biovaremaiset niin kuin siistit jutut, että tässä on niin kuin tosiaan kaikki on ihmisiä, sitten täällä on tämmönen mesta, missä me ollaan, ja me ollaan tämmönen freelancer, joka on tämmönen palkkiometsästä ja vähän niin kuin Guardian Destinissä, ja sitten täällä on niin kuin yksi pahis, joka on sen joku Templar Dude of Evilness, ja se on semmoinen vähän selkä semmoinen javelin puku, ja se niin kuin selittää ne semmoiset velhoudet ja muut, mutta sitten, I don't know, tästä niin kuin puuttuu se magia ja semmoinen niinku, että tässä on ääniäjättely nähty hyvin, kaikki niinku muuttaa niinku ihan jees, mut sitten, I don't know, sitten puuttuu semmoinen BioVaren taika. Eikö iske? Niin, ja Bungiekin tosiaan teki, aloitti tän niinku uudestaan aika Destinin maailman tekemisen, elikkä oli ihan uusi universumi, että ei ollut Halo-juttua valmiiksi ja taustalla, niin jotenkin siinäkin, vaikka molemmissa peleissä tämä itse pelattavuus on aika tämmöinen perusperinteinen siinä mielessä, että sä meet vaan paikasta toiseen ja grindaat juttuja ja ammut mölleen. Toimiva. Joo, eikä siinä mitään. Ja tää on niinku ihan kivaa. Mut sit se itsekin, jos miksi sä tekis sitä pidemmälle, niin se on vähän siltä, että no olisi kiva, että tässä olisi oikeesti sitten kiintosa se universumi. Toisia kakaukkasia. No millä kohta sitä on? No, mihin mä oikein ammu? Tääkö me tultiin? Kerää laatikko. Get a box! Mä tietysti kun itse yritän nyt keskittyä enemmän tähän läpäheittoon, koska nyt vaan jäin jotenkin niinku meni pelottavan helposti taas takas tähän niin sanottuun Destiny-koomaan, jonka yllättävän hyvin edelleen muistaa. Sitä vaan alkaa sit niinku suorittaa, alkaa tehdä asioita ja nököttää menemään, mutta kyllä tämä edelleenkin siis täytyy sanoa se, että niinkin, se peruspeli tässä, minkä takia mä huomaan, että itselläkin nyt menee taas tämä kolmo päälle, eli tämä pahisten ammuskelu ja nämä erilaiset hahmot, erilainen lähestymistapa, varsinkin sitä pelaa porukas ihmisten kanssa, niin kyllä tämä edelleenkin helvetin toimivaa. Se, mikä niinku, tavallaan itsellä katsoi siltä kamelit sen selän lopulta, oli kaikki se oheispaska, se semmoinen niinku, aika
loppujen lopuksi kyyninen tapa, millä pelaaja yritettiin juoksuttaa ja tietysti niin kuin pidentää pelin ikää, mutta myös sitten yhtään lisää rahaa pois, mikä tietysti taas on enemmän se par for the course, varsinkin ystävämme Activisionin linjan tuntien, mutta sitten itsessään tämä ydinpelaaminenhan on edelleen joo. Kovaa kamaa. Ja tässä se, kun Anthemis on, mikä sanoin aikaisemmin, kompaste Mass Effectist, eli voit tehdä double jumpia, tällä voit tehdä dasheja, sitten sulla on kaksi asetta, jotka on tosiaan tämmönen mallia, rynkkypistooli ja sinko. Ja sitten sulla on kaksi liivaisemmassa skilliä, tää heittää heittotähtiä ja toinen on tämmönen isompi heittotähti. Ja sitten sulla on super, joka tulee panna liivas puolella. Tästä on vielä toinen niinku tiimi-ability, joka auttaa näitä mun kavereita. Ja se on kans ihan suora Mass Effectista. Ja nää haluankin painottua, näkyy nää cooldown, kuinka nopeasti ne tulee. Niin ne on yllättävän nopeasti, mitä nää niinku haluaa, että sä käytät ehkä enemmänkin niitä sun taikoja. Niin. Ja liikut täällä ja käytät headspellejä tai kokea. Ja sit taas on vielä ne primary ja detonator ability, joka vaan niinku kombottaa sen vielä sitten, että sä voit tehdä toisella primaa vihollisen ja sitten jos sun kaveri vaikka voi detonatea sen, niin tulee semmonen combo detonation ja tekee enemmän damagea ja bla bla. Ihan kiva systeemi, mutta sittenkin Destinissä taas toi perusväiskintä on vaan niin toimivaa ja kivaa, että nimenomaan. Se on vaan siis äärimmäisen miellyttävää. Se on vaan kiva ampua kakkapyllyä feissiin. Ja molemmissa peleissä tää on kiva ja toimivaa tää, kyllä tää itse suorittaminen. Mut sitten niin kuin sanoin aikaisemmin, että nää viholliset sä Anthemissa, niin ne jotenkin ne vaan puuttuu sitten semmoista. Ja tässäkin sama kuin Destinissa, niin tää sama tehtävä suoritetaan monta monituista kertaa. Katsotaan, mikä semmonen itemi rippumaan. Ottaa sen ja sanoit, että sait uncommon itemin. Niin se jotenkin vie vähän sitä vibaa, että okei, mitä mä sitten sain? Onko se nyt hyvä lootti vai ei? Mä tiedän. You got a thing. Kyllä. Thing go. Superi päälle. Mä otan vanhun Destinissä tuttu Blade Dancer superi. Stab it super hard mope. Kyllä, I'm so stabbing. Yeah, stab it to death. Light show, disco. Destinissä tuttu Blade Dancer. I don't know man. Ja tämmöset niinku näkivihollista on se, että nyt tulee tässä niinku patrolla missioon, sitten tuli se yksi tuli vähän patrolla missioon, se vastaa toi samanlainen tyyppi ja tossa se oli nyt ja sit yli pelin alku kutsukin, se oli wow, tää on tämmösiä kitaaneja ja nää on tosi kovia tekijöitä, sillä I don't know man. Aika paljon tulee vastaan enemmän. Sitten me haetaan täältä. Skyscraper. Silve. Mennään sinne sitten. Kuitenkin taitaa pääsääntöisesti enemmän olla, jos me niinku määräävä ero haetaan, niin Anthemissa kuitenkin ollaan ulkosalla suuri osa aikaa. Luolia löytyy kanssa. Sitten luolan sisällä on jonkinnäköinen konstraktio siellä. Ja joo, no on siinä ilmeisesti sitten, että dungeon-osasto on vähän niin kuin Destinissä, että mennään tämmöiseen jonkin rakennelmaan ja siellä on sitten jonkunlainen bossi venaamassa tai muuta. Tällaisia niinku, tässä tosiaan Anthemissa on vaan tää yksi planeetta, ja sitten Destinissä jotenkin hyvänä puolella vähän onkin se, että vaikka ykkösyrkkäsi, että siellä on maa ja Mars ja kuu ja muut tämmöisiä, jotka on kaikki tosi oman näköisiään paikkoja myös. Että tässä on vähän niinku vaan tää kiveä ja viidakkoa sitten, kun sehän tähän tottuu, että tässä ei ihan niin paljon tämmöistä niinku visuaalista vaihtelua mielestäni kuitenkaan. Joo. Vaikka tää on kyllä ihan mielikuvituksellisesti luotu, ja täällä on hienoja vistoja ja jotenkin tämmöistä niinku kiintoisaa kamaa kyllä plärätä. Ja sitten toi lentäminen pelkästään tuo sitten tekee sitä hauskaa ja sitä, että se, että ja tää lentäminen tekee mielenkiintoisen pelkästään ja sitten toi pääsee veden alle ja aika korkealle pääsee. Tuo enemmän sitä vaan lennät veden alla. Niin joo. Ui kulli, mikä vittu toi jäkää. Voiko tätä korkeuseroa tulee huomattavasti enemmän sitten. Tässä on niinku enemmän sitä vertikaalia. Niin, se vertikaali kyllä. Se ainakin luo lisää mahdollisuuksia tehdä näkönäköisiä erilaisia juttuja just. Mutta mitä mä oon nyt ymmärtänyt, että siis taas niinku, kuuluu se teoria ja käytännön ero, että teoriassa on mahdollista tehdä kaiken näköistä, mutta but do they do? Joo, ei ainakaan, do the dings. Ei ainakaan tähän mun pelin perässä ihan hirveästi, että se on pelasti tästä kiinni, että lähteekö tosiaan tonne, koska on sitten tämäkin interceptor aika heikko, niin täällä pitää sitten dashalla enemmän ja
mennä karkuun sitten, että sä meet korkealle, kun ne koet, että se ei pääse hirveän korkealle. Me just juteltiin striimin jälkeen tuossa noin niinku poikan kanssa, tai mä puhuin ja muut kirjoittaa tietysti, mutta siis just niinku miten tota Sekiro on tulossa ihan kohta. Ja se on niinku periaatteessa näistä niinku siis Souls-aikaisista tota From Softwaren peleistä niin ensimmäinen, missä oikeesti tulee sitä vertikaalisuutta sitten siihen messiin. Niin mä oikeesti toivon ja jossain määrin jopa kauhulla venaan sitä, minkälaisia niinku konstruktioita From Software saa väsättyä Sekiroon, kun ne saa liitettyä siihen enimmäkseen helvetin hyvään kenttäsuunnitteluun ja tämmöiseen, niin miten ne on niitä maailmoja rakennellut silleen, että nämä tuntuu tämmöiset niin loogisilta ja sun muilta. Ja siihen saat lisättyä helvetisti sitä vertikaalisuutta, korkeutta ja niin kuin enemmän vapautta periaatteessa. Että joka ikinen kuilu, mikä tulee vastaan, ei välttämättä olekaan se instant kill pitti siellä. Niin. Se, että siitä tulee, kun se on pari viikkoa nauhoitushetkellä Sekiroa. Going to be glorious. Toivottavasti ainakin. Joo. Sitä odotellessa. Mutta se on siis, niin, siis toi vertikaalisuus on siinä mielenkiintoinen juttu, että tota, just hyvänä esimerkkinä vaikka tota, ystävämme Dishonored, jonka kakkososassa tuli paljon enemmän sitä tota, vertikaalisuutta mukaan, niin se oli mulle alkuun. Niin kun mä en digannut yhtään siitä, että mihin D2 oli menossa, koska mä en ollut osannut ottaa edes huomioon sitä, että tässä on niin paljon nykyään tätä, että pitää mennä niin ylemmäs korkeuksiin. Mikä sitten taas tietyllä tavalla avasi ja uuden pelin, kyllä, kun sitten löysi sen puolen. Mut, niin, sekin taas vaatii sitten sen, että se otetaan semmoisella tavalla huomioon. Orientoituminen ei vaan Dishonoredissa varsinkin. Että niin, kyllä. Ykkösessä ei hirveästi ole, sitä on se jonkun verran tietysti silleen, mutta no enimmäkseen silleen niin kuin, ota talo verrattuna sitten niin kuin, joko ihan katutaso ja sitten on pari kerrosta silleen siihen päälle. Siellä on ehkä jonkinnäköiset tommoset pienet parvekkeet sun muuta, mutta aivan. Kakkonen lähti sitten niinku huomattavasti enemmän siitä vielä nostaa sitä vertikaalisuutta ja talojen kattoja ihan niinku, ja talojen katon kautta voi päästä sisään mestoihin. Ja... Joo, Destinykin varsinkin kakkosta on enemmän sitä just tuota vertikaalisia juttuja, että niinku tiputtautuu jonnekin tota tehtävään, niin sitten lähdetään hirveän korkealta ja sitten oikein vanha kuin Megaman putsleikin oli, oletko ykköskeli niitä Megaman Disappearing Blocks juttuja, okei, on niinku tosi hauska, että tuolla vähän sitä platformaustakin FPS-peliä, joka on aika harvinaista, että se on hyvin tehty semmoinen niin tasoloikkiminen. Mutta sitten rajasti kysymys taas, että jos me otetaan tämä niinku, tota, referenssinä tähän se, että tota, jos Anthem on vähän niin kuin, tai pyrkii olla sitä, mitä D2, siis Anthem yrittää olla Destinylle sitä, mitä Dishonored 2 ja Dishonored 1, niin onko se lähimainkaan sinne, koska sikäli mikäli mä oon nyt ymmärtänyt, niin it's not. Niin. Siis, koska toi vertikaalisuus on se juttu käytännössä, millä toi on myyty. Kyllä. Eiks vaan? Ehkä toi vapautu, toi lentäminen. Toi. Iron Man simulaattori. Niin. Mut eikö sekin rehellisyyden nimissä ole vähän enemmän sitten taas tota, enemmän niinku gimmikki? Tällä haavaa ainakin. Kyllä. Vai? Se oli aika nähty jo siinä meidän petan pelaamisen aikana. Niin. En mä nyt varsinaisesti nähty oli. Niin. Nähty on ehkä vähän kärjistävästi sanottu, mutta siis niinku silleen, että okei, nyt tämän, katsotaan, mitä tässä nyt sitten tulee. Niinku, onko tosta oikeesti mitään hyötyä? Ei, niin. Eikä se hyötyä, mutta siis on vähän niin kuin Destinissä on aika kivaa se liikkuminen. Että just niin kuin juokseminen ja tossakin niin kuin, joka hahmolla on Destinissä vähän erilaiset, se niin kuin double jumpi on eri tyyppinen hahmoilla, niin on se eri kässyt ja heittopuukot ja tämmöiset skillit, niin ainakin Destiny 2 se on tosi kiva se healing riftit ja barrierit ja kaikki tämmöiset, niin ne tuo siihen sitä kivaa perustekemistä. Just siihen tähän perustaistelu, että se on aina vaan kiva reiskata perusmölle, ja koska se on niin kuin, se vaan tuntuu hyvältä ja siinä on niin kuin se hyvä feedback. Kyllä. Ja aseet on hyviä ja siinä on Ootsä ikinä Mape Anthemista taistelu ilmassa? En. Mä oletin kanssa silloin betassa, että niinku tää on ihan this is a thing that you do, mutta yleensä jos sä oot niinku taistelun aikana jalat irtoa maasta niinku perushyppyä ylemmäs, niin sä tuut aika pitkälti sieltä sitten niinku kaikki tonnin vihollista ampuu sua ihan suoraan ja päähän sieltä tiput alas sieltä. Tässä muuten vihollista kyllä leijuu myöskin, mutta sä vaan ammut ne alas niitä kilvettiin. Niin, mutta se on jotenkin vaan siis niinku semmonen missatilaisuus just siihen, että siellä on oikeesti lentäviä vihollisia, kenen kanssa sun pitäis oikeesti niinku sit taistella. Tai joku semmonen, pitäis seurata sitä vihollista ja niin, ei jos pelkästään se, että sun pitäis niinku seurata sitä ja koittaa saada sitä tiimisynergiaa toimimaan siellä alhaalla, vaan sit ois niinku, että meidän pitää niinku
ylhäältäkin tulee. Siis niinku tää on niinku eri tason tää taistelu nyt sit kans. Ja se ei ainakaan mulle tullut tossa. Nyt mä sain katsoa, hei, hieät lootit. Devastator, sniper rifle. Devastator, sniper rifle. Sledgehammer, machine gun. Sledgehammer, machine gun. Ja sit näet tämmösiä ability jutskia ja huonomman levelin kässyjä. Kumpi on devastaattoreista on sulle pari. Ja se on kyllä varmaan tää unkomma, koska se on enemmän lämää, paitsi kun tää level 1 kuitenkaan, että ei oo mikään open. Se on se endgame. Joo, ei. Niin sit on vaihtoehto, niin, että metsä sit sinne pieneen launchpeen, metsä sinne inventaario vai sinne fart turdisikseen. Niin se on niinku vähän tää niinku... Fort Tarsis. Niin. Ja sit oikein tosiaan, kun Destiny on ehkä pelannut sinne 600 tuntia, niin siinä oikeesti aika paljon vertaa totta kai siihen. Ja taas niinku tavallaan olisi toivonut, että BioWaresta olisi tehnyt sieltä niinku... Olisi tehnyt tota... Ottanut mallia ja ottanut ne parhaat puolet Destinystä ja katsonut oikein, että hei, nyt tämmönen peli tehdään, niin se on varmasti tarpeeksi sisältöä julkaisussa, että se riittää kaikille. Se on tosi kiehtova maailma, hyvät hahmot, kaikki on niinku viimeisen päälle. Niin sitten niinku vähän niinku tehnyt samat virheet kuin Destiny teki. Joo, varsinkin Destiny julkaisussa ihan kaamea paketti kyllä sekin, että en mä sitäkään puolusta, mutta... Myöhemmin on sitten vaihdettu niin maan perkeleesti siitä vanilasta, mitä se on tullut aikaisemmin. Joo, Destiny 2 varsinkin tämä Forsakenin myötä niin on tosi hyvä peli ja paketti. Siinä on niin loputtomasti tekemistä nyt. Olen kuullut myös, että niin kuin siis, For Honorikin rupeaa olemaan silleen... Niin kuin... Joo, paljon hyvää on. Pelattavassa kunnossa silleen, niin, että tämä on ihan jees verrattuna siihen, mitä se oli silloin niin vanilla-aikana. No, ehkä tämä on tämä niin nykyinen trendi, mikä on sitten silleen, että mä venaan sitä ensimmäistä 2.0, jos ei niin kuin ihan, no, siis, ihan tota, niin kuin tappipystyssä halua. No siis se riippuu niin paljon pelistä, että pitää muistaa se, että kun, tota, kun Games as a Service periaatteella kun tehdään, niin se... Tota, se todellinen testaus alkaa vasta sitten, kun sinne päästetään siis niin kuin ihmiset kekkaloimaan. Mm. Et siis se on se, tää niin kuin laboratorio-olosuhteet ei vaan siis, ne ei tota, kanna kuitenkaan sit pitemmän päälle kauhean tota, makosaa hetelmää. This we know. Neillä kuuhun mennään. Ei todellakaan. Sakitti boy! Joo, se tuntuu, että, niin kuin, että olisi kiva, että peli kuitenkin tulisi valmiina ulos. Että siinä. Me ei mapi eletä siinä maailmassa enää. Ei eletä. Siis jotain tiettyjä poikkeuksia lukuun ottamatta, että niinku siis. No teikö se joku Monster Hunter Worldilla aika paljon peli just. Aika iso tämmönen. No toiset tulee, toiset ei. Niin, joo, mutta tämä on poikkeuksia lukuun ottamaan, en tarvinnu nimeämään tässä yhtään mitään erikseen. Not calling names, but Capcom. Mut sit tietysti pitää muistaa se, että nyt jos me otetaan nämä vertaukset vaikka nyt niinku Vanilla Destinyin ja tota Anthemy, niin se on sitten taas edelleenkin keskustelu ajautuu siinä vaiheessa mun mielestä väärille raiteille ihan sen takia, että koska se on se, joka seuraa perässä, niin kyllä sillä on mun mielestä myös se, että sillä on ollut myös näköpiirissä kaikki ne edeltäjän niin kuin lapsukset ja mokat ja kehityskohdat kyllä kauniisti ilmaisten. Niin okei, jälleen kerran, mä en ole pelannut nanosekuntiikaan, että niin pääsen sen takia, että se ei mun mielestä vaikuttanut yhtään mielenkiintoista. Mun mielestä edelleenkin toi tota, Division 2 vaikuttaa näistä niin kuin maailmaltaan vaan mielenkiintoisimmalta. Se nyt vaan on näin. No. Mutta tota, sitten taas se, että mitä mä oon kuullut nyt Anthemista, niin eikö se ongelma on justiinsa se, että kun eihän se niin kuin oikeastaan tuo mitään sellainen niin kuin keskeisesti uutta, muuta kuin sitten tämän aika pitkälti gimmickiksi laskettavan, hei sä voit nyt lentää. No se on tämän Divisionin... Division Destiny, joku sana, se, tämän pelin tyyli on sit se, että sulla on tämmönen puku, sulla ei yksitään ole hahmoa, ja sä et niinku spekkaa sun hahmoa tai luo hahmoa. Sä kerät kyllä expaa, mutta sä et mistään näe, mikä on sun hahmoa ja mikä skillit sillä on. Sit sä vaan keräät sitä gamaa ja lentelet tuolla pitkin maita ja mantuja. Kyllä se niinku, mä tykkään liikkumista sen tässä, ja tässä on niinku tiettyjä juttuja, jotka on tosi hyvin tehty, mutta sit nää monet asiat on vaan niinku tosi kankeita ja... Kyllä niin näistä mä edelleen Destinyä pelaisin, jos täytyy valita, niin joo. Se on niin jotenkin se... Voi näyttää, missä mä taas on. Ymmärrän. Ja tosiaan niin se... tähän piti vielä sanoa noista niin pelimaailmoistakin, niin... Vähän jotenkin sääli, että sit tosiaan tässä ei ole saatu ihan reaalisuutta ja kaikkia semmosia... Niin kuin, kiehtovia puolia tästä, vaikka joku Neil Blomkamp teki trailerin Anttelle ja Anthemillekin, että hei, tässä on tämmönen hieno tota, videopätkä oikein, että mikä tämä voisi olla, niin siinäkin oli enemmän lupaus siitä videopelissä, että se kannattaa katsoa Neil Blomkampin Anthem-traileri, niin se on Anthemin paras puoli. Best that Anthem can offer. Kyllä. Jotenkin niin toi, just, kun
Kyllä tämä on tärkeä siinä pelissä, vaikka se just... Supercharge, Jason! Jos se peli itsessään niin kun ei tarjoa hirveästi sisältöä, niin kyllä se pitäisi olla se maailma ja kaikki niin kun, nämä universumi luotu sitten hyvin. Oi, saattaa! Joka on sitten Star Wars tai Star Trek tai Warcraft tai... Babylon 5, Battlestar Galactica, joku tämmöinen Shadowrunit. Established World. Mm. Nehän totta kai saa paljon, niin ja se mainittikin Knights of the Old Republicin, niin se kyllä hyötyi paljon siitä, että se on niin valmis maailma, että selittää. Mutta sielläkin oli niin paljon mistä ammentaa, ja se NS valmis maailma voi myös ihan yhtä lailla olla sitten... kaksiteräinen miekka. Niin, hyvät ja huonot puolensa just siinä. Ei voi oikein niin kuin, siis sitten luoda periaatteessa, varsinkaan Star Warsin tapauksessa niin kuin, siis nykyään. Se on aika pitkälti Mikki Hiiren kätösissä se siellä sitten, että mikä tässä on kanonia ja mikä ei. Sehän se. Ja kaikki muut, jos se on ihan täysin sama, mitä oli tarkoitus, niin se purketaan sieltä historioista. Kyllä. Aika brutaalisti, mutta Mass Effectin tapauksessa mun mielestä helvetin hyvin ihan niinku siis tietysti jotain tiettyjä tommosia stereotypioita noudattaen, mutta siis niinku toimiva tämmönen niinku siis looginen skifimaailma kyllä luotu siihen, niin Babylon 5, kaiken näköisiä tämmösiä, mun mielestä se on looginen loppupeleissä niinku siis kyllä. Tietysti kaikkia näitä eri rotuja, kaikkia tämmösiä narneja ja narnit-ihmiset ja mimbardit ja kaikki tämmöset siellä. Ja sitten mun mielestä oli se, mikä mua ensimmäisenä just kiehtoi siinä, on nimenomaan se, että on tämmönen yksi keskuspaikka siellä, missä tai niin kuin Babylon 5 yleensäkin, niin kuin mikä on sitten, että kaikki on täällä ja koitetaan tulla yhdessä eloon siellä ja yhdessä kysymys, toimeen. Koska nyt mikä menee tuohon kultasuoneen, eli Babylon 5, mikä on mun mielestä semmoinen niin kuin monella tavalla. Se on se niin gold standard tietyn tyyppiselle skifimaailman tekemiselle, varsinkin vähän niin kuin post Star Trek Star Wars maailmassa, että se on taas että minkälaiset instituutiot nekin kaksi star maailmaa on ollut, niin minkä B5 osasta tehdä. Onks mä poistan kysymykseltä, onks Anthemissa kuin paljon sitten semmoista niin kuin tätä omaa tavallaan historiaa tällä maailmalla? Et siis se, et kun pelaaja tulee tähän maailmaan ja hyppää Javelinin puikkoihin, niin kuinka paljon siellä on sitten niin kuin sitä worldbuildingia, joka on tapahtunut jo ennen tätä aikaa? On jonkun verran. Tässä tulee sellainen pieni kutskinen alussa, siellä, missä kerrotaan, että on se, että me ollaan se rookie, joka tulee sinne ja sitten nämä vanhemmat tyypit tietenkin mokaa ja kaikki menee päin helvettiä. Sitten on sellainen hieno okay, sotakutskinen. Sen sotakutskinen niin kuin, ajasta ennen tätä, toi Fort Turdsis, niin sinne oli tämmöinen, nämä paikset hyökkäs sinne ja oli kovaa menoa ja meninkin. Ja oli isoja robotteja ja iso sota, mutta sitten se on niinku, se kutskenessa ja se on niinku, ei ihan hirveästi muista ainakaan avaa sitä, että miksi pitäisi kiinnostaa. Ja kaikki tuntuu olevan ellen ihmisiä ja on vain niin sota päälle, että on ollut vain sota ja sitten on niinku ollut kaiken näköistä tämmöistä kränää sitten näiden niinku eri osapuolten välillä. Mm. Tosta, siis lähinnä mä kysyin sen takia, että yksi semmoinen asia, mikä monessa myös niin kuin pelissä mun mielestä elävöittää hirveästi sitä kokonaisuutta, mikä on itse asiassa loppujen lopuksi tärkeämpi asia, ainakin mun mielestä, mitä ihmiset yleensä hoksaa edes ajatellaan, on se, että jos sillä maailmalla on semmoinen historia, semmoinen konkreettinen läpikäyty historia, johon sitten ne keskeiset hahmot, olisi pelihahmo tai sitten tarinassa vaikka, tuodaan ja sitten jossain vaiheessa sieltä aletaan ammentaa, että näin on tapahtunut aikaisemmin, koska jos me otetaan Babylon 5. Loppujen lopuksi kaikki keskeiset asiat siinä sarjassa on tapahtunut jo aikaisemmin, koska sulla on ollut siinä ne suursota ja kaikki tämmöistä. Minbaarien vastaan sota, joka nostaa päätä aina silloin tällöin. Ja sulla on varjot, kyllä, sulla on varjot, jotka on käytännössä semmoinen suuri vaiettu muinainen uhka, joka yhtäkkiä nostaa päätään. Ja ne, jotka on sillä in the know tästä asiasta, on silleen, Ei siellä ole mitään, ei siellä tule millään muotoa mitään, mutta samaan aikaan käynnistyy sitten se hiljainen sota kulissien takana, koska yritetään sitten hillitä sitä paniikkia, sit mihin sekin vie. Se kaikki juontaa juurensa asioihin, jotka on tapahtunut ennen näitä keskeisiä sarjan hahmoja, joten se tuntuu paljon isommalta ja paljon monumentaalisemmalta, koska ne on vaan tavallaan niin kuin shakkinappula, semmoisen laudalla, joka on valmistettu aikaa sitten. Samalla lailla esimerkkinä sit otetaan yksi tämmöinen Gold Standard videopelipuolelta, eli GTA V, Grand Theft Auto 5 tuntuu siltä maailmaltaan, että se pyörisi ilman pelaajan myötä vaikutusta. Sen takia se maailma on niin vetovoimainen, koska se tuntuu, että se tavallaan niin kuin pysyisi ja pyörisi
itsestään ilman pelaajaa, mikä on taas tosi tärkeä keskinäisen tehdä, koska silloin susta tuntuu siltä, että sä lähdet tutkimaan jotain paikkaa, joka on itseään, jolla on identiteetti, jolla on historia ja jossa tapahtuu asioita pelaajasta riippumatta. Mm. Ja mun mielestä se niin kuin historiaperspektiivi on kanssa sellainen, mikä niin kuin, esimerkiksi Destiny vei vähän sitä hommaa sinne päin, että siellä pyrittiin, että siellä on tapahtunut paljon aikaisemmin, mutta siellä ei hirveästi loppujen lopuksi koskaan, niin kuin, ne ei tuonut pelisuunnittelun kannalta mun mielestä sinne sellaisia asioita, jotka olisi tapahtunut vähän niin kuin pelaajasta riippumatta. Mm. Niinkin massiivinen maailma kuin Destinissäkin pyritään rakentamaan, niin siellä pitäisi tehdä sellaisia asioita mun mielestä edelleenkin samoin kuin esimerkiksi Anthemissa, joissa pelaaja tuntee itsensä tosi pieneksi. Mm. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mm. Nimenomaan silleen, että sulla tulee sinne olemaan, että oh fuck, tuolta tulee jotain semmoista monumentaalista. Mä oon niinku siis joku puun lehti aallokossa ja tuolta tulee toi helvetinmoinen vaahtopää. Niinku, että I'm fucked. Mm. Tässä on kanssa, kun on just tää Loreoista, että on tää Anthem of Creation, joka on tällainen mystinen juttu ja täällä on tämmösiä reliikkejä ja muita, joista me ei oikein tiedetä, mutta se. Eikö musta niinku ihan hirveen hyvin ainakaan tässä, myöskään tässä pelissä, niin Destinissäkään, niin ei tässä pelin sisällä hirveen hyvin selitä. Joo, se on ihan totta. Molemmissa peleissä sitten omat ongelmansa, mutta jos sitten tavallaan tiivistetään asioita sitten taas niinku sinne syvään päätyyn tässä, niin Destinissä kuitenkin tämä taisteluhan edelleenkin niinku tässä taas, kun omi hyppysin tätä hipelöi, niin tämä on toimivaa, tämä on tosi hauskaa, tämä on selkeätä, smoothie menee eteenpäin. Erilaisia kakkapyllyjä tulee kimppuun ja niistä sitten kiristetään Basgat vihalle. Ja se on vallan ratta saa touhuun, mutta mites mä jätän, siis ymmärsinkö mä nyt oikein tältä, missä sitten taas se on sellaista niinku ees fine. Mä olin just katsellut tässä 5 minuuttia, kun mape juoksentelee tuo. Joo, me tälle rämää nääkin vaan nää skorppuja, kun ne kantaa mitä niin onkaan, niin tän paras tyyli on just päin näitä möllejä, ne kuolee kaikki tähän kilpeen. Mä olin niinku itse vaan pettynyt vähän näihin vihollisen variaatioon ja muihin tosiaan, että miettii näitäkin skorpioneita tässä on vertaa vaikka noihin haiveihin, mitkä on just tossa Destinissä semmosia limamöllejä kanssa, niin tässä on niinku sellainen skorpioni, sit tommonen skorpionilla on tommonen pommi selässä, että räjähtää. Ja sit olikohan se joku kolmaskin skorpionin malli, mutta sit niille mitä tekoälyä tässä oikeastaan, ne vaan kävelee päin ja on tommosia mindless hordes. Niin jotenkin Destin tekee sekin paremmin, että siinä niinku, niitä on kiva vastaan taistella, kun niillä on erilaisia taktiikoita ja ne vaikka Taken tekee jotenkin vittumaisia liikkeitä ja manööveriä, ne pyörii siellä ja aina niinku vähän osaa väistellä sua. Että jäät vähän himmailemaan, niin sieltä rupeaa tulemaan granaattiin niskaan. Kyllä. Aina kun tulee se velhon ääni jostain, sä ajattelet, oh fuck, täällä on velhossa. Siinä on tietty juttu, että tässäkin on, niin on tosiaan sellaiset niin lentävät tyypit, ollaan kilpi. Sitten se jotenkin vähän semmo, että no man. Se yksi juttu, mitä mä ehdin tästä vaan nyt kun sivusta kattoo, mutta yksi asia, minkä sitten taas Bungie osaa, mikä on niin kuin todettu jo ihan ensimmäisestä halosta eteenpäin sillä tekniikalla, mikä oli, mikä näkyy kaikissa, on, että esimerkiksi täälläkin nyt kun mä nappasin tämän yhden kuutehtävän, niin tää tietyllä tavalla hyvin monumentaalinen arkkitehtuuri, että tämmöset tosi niin kuin isot, muinaiset, ancient hallways of ancient evil, ja mulla on vähän sellaista hallways menossa täällä, mutta ei näet ihan. Niin, siis mitä mä tehin tästä kattoo, niin toi taas sit on tietyllä että mun mielestä yksi iso juttu kans Bungiella on ollut se, että se art design on tosi vahvaa. Ja se on ollut aina semmoista hyvin niin kuin, koska loppujen lopuksi mistä niin kuin heilläkin se niin kuin nousu suuruuteen lähti, oli Halo-sarja, missä sitten oli kuitenkin sehän perustuu siihen, että on näitä niin kuin muinaisia valtavia rakennelmia. Vaan siellä niinku keskellä ei mitään, joilla sitten tietysti on vähän synkemmät tarkoitusperät, mutta sitten kun se selviää taas, että niinku, mikä on kaiken taustalla, miksi ne on siellä, niin sitten se jotenkin kans antaa ihan eri tavalla painoarvoa sille niinku, arkkitehtuurin niinku teatraalisuudelle tavallaan, koska siis niin, pointtihan on nyt se, että pitää nämä floodmörrät saada sitten liiskattua. Ja näinhän se sit on. Nämä on myös pet peeve näissä nettiräiskinnöissä, että me kaikki otetaan tää kutskeen samaan aikaan. Jos me pelaan kaverin kanssa, kaikki pitää olla hiljaa, jos joku kattoo se kutskeen. Kaikki istuu alas, niin voidaan kattoa kutskeen. Kyllä. Bay, we have a complication. He's a psychic projection, a strong one. Oh my, that's the bad guy. The monitor. What do you want? Ja tosiaan saa BioWaret tyylisentää kalsarit. Saa tyylisentää valita, onko pelaako miehellä vai naisella. Molemmat on tosiaan nimeltään vain freelancer.
ja saat valita parista kymmenestä valmista lärvistä, minkä näköinen se sun hahmo on. Mutta sä et näe, että tuo näkyy se mun hahmo, tuo se on, se pää näkyy tuolla. Ja se on vähän sellainen, että it's kind of pointless though. Mutta ihan hyvä edelleen ääni, että hyvä mies ja nainen. En ole sitä mies ääntä kuullut vähän YouTube-videoissa ja muissa, niin it's fine. BioWare-tyyliin, se on ihan hyvällä mallilla kyllä. Tää on, mä katson tätä samaa pahista, niin kuin mä sanoin Andromeda aika vahvasti, se on niinku it's an evil guy with an evil plan, ja se on tämmönen vähän discount halo, Space Marine design kuitenkin, että I don't know. Siis, olkaa tapaukset tou. Vähän on laitettu Warhammer. Luchador meidänkin mieleen. Maskeja ja viittoja kaikki. Se ei selkeästi katsoa niin Incredibles. Lähteeköhän toi viitto tossa näkee ihan olkaa toppaukset silleen, niin kun matsi alkaa. Aivan. Most fashion. Mutta tekee tietysti siellä vain ihminen sisällä, kun se on maistainen javelin suitti. Get glitched. Oho. Sick burn, yo. Bad my fingers. Get fracked. Joo. Mä nyt kyllä ihan niinku palannut kahvi haiskahtaa, kun sen verran kärähti pohjaan. Dominion. Niin, Dominion on tosiaan se toinen pahis. Ja sitten tulee vaan tyyppejä tänne. Ja tietenkin nääkin, niillä on tää koiria. Ja sitten on tämmösiä pieniä ihmisiä. Ja sitten tulee tohon ja ne tulee ampuu sua. Ja ne ampuu sua tossa niinku maailman tappiin saakka. My best smash. It's not the most exciting. Kylpi päälle, että onko se vaan päin niitä, niin kuolee. Niin, siis tätähän tää nyt on. Tässä meillä on nyt niinku sit tämmönen dual screenillä väiskitään menemään tota. Et joo, mä halusin tosiaan yleisesti vähän puhua Anthemista ja muista videopeleistä. Mä en tiedä, onko meillä mitään tämän kummempaa ei välttis lorea maailmasta nyt kertoa maailmalle. Ehkä nelipeli suosittelee Mass Effect-trilogiaa. ja tota, Babylon 5. Galaktikaa vaikka, jos haluaa vähän tämmöstä niinku darkimpaa skifiä siihen niinku sellään. No, Discovery on erittäin jees. Tota, kyllä niinku hyvää skifiä tosiaan nykypäivänäkin tulee niinku paljon, että tämmöstä niinku isompaa tota, worldbuilding-osastoa. Hei, älkää hakatko mua, kun mä juraan. Just let me dance. Hei, ne antanut mun tanssiin. Oh well, mä laitan tuon pois. Hienoja, kiintoisia maailmoja tulee paljon esimerkkinä nyt sitten. Moneen makuun. Kyllä. Et just joku Altered Carbon esimerkiksi mun mielestä on tota, tosi mielenkiintoinen, tosi omanlaisensa maailma. Ja tota, ei niin kuin siis oivaltava, mutta samalla sitten hyvin semmoinen niin kuin tämmöisiin klassisiin skifin tota, tukipilareihin, eli tähän niin kuin, tavallaan inhimillisyyden peruskysymykseen ajava skifi, niin ei se maailmasta keski ole loppumassa missään mediassa. Mutta tota, sitten aina välillä tämmöistenkin pelien tapauksessa miettii sitä, että tota, Anthemin tapauksessa siis, ja yrittämättä kuulostaa yhtään sen tota, pessimistisemmalta tai mitään, mutta välillä ainakin huolettaa se, että kun miettii sitä, että tota, totta kai me tiedetään, että AAA on niin, vähän niin kuin Hollywood. Se on, se on vähän niin kuin mikä tahansa raha puhuu, on tota, yhtiövastikkeita, sulla on osakkeenomistajia, kaikille pitää vastata ja sitten se pitäisi aina olla plussapuolella, aina pitäisi pärjää paremmin, aina pitäisi myydä enemmän, aina pitäisi kaikki olla niin kuin pykälää isommalla. Mutta kun miettii, mikä määrä niin kuin luovia, osaavia ja tota, niin kuin idearikkaita ihmisiä on tätäkin peliä ollut kuitenkin tekemässä vuosikausia. 6 vuotta. Niin, ja se lopputulos on kuitenkin tietyllä tavalla turvallinen. Et siinä on nimenomaan siis tehty se semmoinen, niin kuin, en halua sanoa niin kuin, siis maksimaalinen minimisuoritus, vaan siis se, että et osa toimii, homma on plakkarissa, mutta tota, sanoiko sitten markkinatutkimus sitä, että ihmiset vaan haluaa sen saman tuotteen uudestaan ja uudestaan. Jos katsotaan urheilupelejä tai Call of Dutyä tai tämmösiä muita kestosuosikkeja, niin pretty much, I guess. Mutta missä se sitten on taas se kultainen leikkaus sen välissä, että tehdään tota, osaavaa iterointia. Tai sitten vaan semmonen niin kuin perusturvallinen sammoo paskoo vähän eri kääreissä. Niin. Tiiä saatana. Joo, ja sitten kun puhutaan, että
Games of Servicesta, niin ei ole ihan paras track record sille, että ne jatkaa sitä kehitystä, jos tämä ilmeisesti rahallisesti esimerkiksi floppaa. Mm. Tosin kun meidänkin joskus lapeltuu Rainbow Six Siegeä, niin sekin lähtö sen tämän kuitenkin köpösistä lähtökohdista, niin ihan yksi tämmöisiksi niin kuin isommista peleistä, että se koko ajan tuntuu myyvän ihan hyvin ja kyllä olevan sillä niin kuin suosion keskipisteessä. Tosin sillä erotuksella täytyy tässä, että jos me otetaan Siege-matkaan keskustelun mukaan, mikä mun mielestä on ihan validia ottaa, niin se tosiasia kuitenkin on se, että silloin kun Rainbow Six Siege tuli sellaisena kuin se on, minkälainen heillä oli se lopullinen visio siitä sitten niin kuin siinä NS Vanilla-muodossa silloin, ja siitä päivästä hämmästyttävää kyllä vielä tähän päivään, Siegellä ei ole käytännössä semmoista niinku suoraa verrokkia sitten kilpailurintamalla. Ei ole sellaista toista peliä, joka olisi, jos mietit sillä, että kuinka monta niinku Destiny-tyylistä peliä mekin ollaan nähty joko niinku kehitysputkessa ja nyt sitten julkitulleena, kuinka monta Call of Dutyn, kuinka monta PlayerUnknown's Battleground-iteraatiota nyt on tullut, niin ihan Apex Legendsiin asti tähän päivään, ja sitten verrataan, kuinka monta tämmöistä niin kuin Siegen manttelin perijää kautta sille valtaistuville pyrkiä on tullut, niin. Se on niin kuin semmoinen kyllä tässä näin. Ja Destinyskin vähän harmittaa, tuli Destiny 2 jossain kohtaa. Mä olisin toivon, että se olisi iteroitunut sama peli, vaan aina vaan World of Warcraft-tyyliin niin kuin päivittynyt vaan se olemassa oleva sisältö. Tässä on sen varmaan niin mun vitsalikin, että no, eikä nyt odota sitä Anthem 2 sitten. Niin. Että, better luck next time, mutta sitten miettii, että antaako EA, PAP EA, BioWarelle seuraavaa mahdollisuutta Mass Effect Andromedan ja tämän jälkeen. Että tässä on hieman nyt tämmönen BioWarelle tämmönen niin sanottu tappioputki. No, tämän piti olla se niinku paluu BioWareen. Joo, tämä on nimenomaan siis BioWaren A-tiimin tekemä, että ei ole se kakkosjoukkue, joka tosiaan sen Mass Effect Andromedan teki sitten. Olikohan BioWaren Montreal vai mikä sen teki? Vasti sanottu, Ape. Ai sitsi. Sori vaan. Mutta hei, pelasin Mass Effect Andromedan läpi. Ihan jees, videopeli. Suosittelen. En ole pelannut Mass Effect Andromedaa 5 minuuttia kauempaa. No, mä pelasin sen, mitä mä menin joku 15 tuntia, missä vaiheessa sitten oli vaan silleen, Tää on tosi niinku tylsä, tää on tosi niinku kaavamainen. Tää on täysin tämmöstä niinku suorittamista. Se on niinku neljänneksi huonoin Mass Effect, mutta se on vaikeus. Kyllä se voi pelaa. True. Siinä on tässä liikkuina kivaa. Ja käynnistyy ja sulkeutuu sillain niinku niinku videopeli joskus tekee. Kyllä. Nyt tuli expo. Unistaloituu tosi nopeasti. Sekin. Eka tuppeli, sain expo. Good for you. Se on kyllä. Voin suositella kuuntelemaan Anthem soundtrackia. Mutta ehkä mä luulen, että meidän video on tässä. Mä ehkä jauhan Anthemista vielä meidän podcasteissa jatkossa jonkun verran. Mä tuun pelaan kuitenkin tämän juonen läpi. Tässä on ilmeisesti muutama tehtävä jäljellä vielä juonta. Ei se voi hirveästi kiinnosta, mutta mä haluan nähdä sen loppuun, koska sitten näkee sen endgame-tilanteen, mikä tässä on. Niin, ehkä meillä on se Anthem uudestaan myös tapetille jossain vaiheessa sitten, jos ottaa Division 2. Sillain niin puheeksi, koska se nyt kuitenkin se kuuluu tähän. Kyllä, kyllä. Tähän genreen. Joo, Division 1 mä ykkösen kyllä pelasin kyllä ihan loppuun asti. Siitä mä tykkäsin. Division 2 mulle vähän se, että tää on ihan sama peli, mä en tarvi sitä kakkosta nyt kyllä ehkä elämääni, mutta... Mutta tällä hetkellä taas sit, vähän niin kuin te puhuitte aikaisemmin siitä, että et, niin kuin Capcom tekee hyvää duunia, niin sillä, että pelit tulee sellaisena, että ne on aika hyviä, kun ne tulee julki. Mutta sen kyllä väittäisin tässä vaiheessa, että ei ole toista lafkaa, joka pääsääntöisesti pystyisi niin kuin retrofittaamaan yhtä tehokkaasti pelejä niin kuin parempaan kondikseen kuin Ubisoft. Et kokonaisuutena, jos me otetaan sieltä just niin kuin Siege, alkuperäinen Division, For Honor, niin sieltä osataan se homma. Et kyllä ne osaisit katsoa silleen, että okei, pojat, tyttäret, tämä on nyt ihan vituillaan, joten eiköhän lähdetä korjaa se, ja ne tekee hyvää jälkeen sen suhteen. Ja sitten myöskin ihan esimerkiksi tämä meidän hieman puhuttu Assassin's Creed Odyssey, niin hyvä julkaisupaketti, hyvät DLC ja kaikki niin kuin mietitty se polko sillä, että siellä niin kuin, se on kaikki kyllä hyvin funchittu. Kyllä. Että ei ole ihan juosten kustu meininki. Mutta ei ole kaikki tietenkään ole, mutta muutama tuli tästä ne harha askel. Voi siitä Street Fighter 5:stakin olla montaa mieltä. Kyllä. Edelleen varmaan mun vähiten, siis niin kuin least favorite Street Fighter ikinä. Mä oon vielä monia. Kyllä. Mutta joo, kyllähän siis... Mä oon digannut siis niinku Dead or Alive 6:stakin enemmän. Se on mun mielestä parempi tappelupeli kuin Street Fighter 5 tällä hetkellä.
Hot take alert. Tää ei ole nelipelin virallinen kanta. Tää on mun virallinen kanta. Kyllä. Mutta hei, ehkä me pistetään videopoikki tässä kohtaa ja jauhetaan Discordissa ja me puhumme podcastissa ja tuskin teemme videoa kadun kulmassa huutamassa. Kyllä, voitte tulla kyselemään meiltä mielipiteitämme Games as a Service-peleistä. Kyllä, vaikka mökkimiitissä voidaan keskustella sitä lisää, kun me saadaan se sillä lailla, niin kuin löytyy lukkoa ja laitettua niin kuin kala kukkoon. All right. Eikä sit muut. Eli peli, Mape, Mika ja Jason kiittävät ja kuittaavat. Oi!